Paajanen. Paajaselta lyhyt syöttö. Ahon purku onnistuu. Asis pääsee palloon kiinni. Tämän jälkeen Bauman. Maxi Asis. Hänelle tämä on vasta 4. Veikkausliiga-ottelu. Viime peleissä hän on tullut yleensä näihin aikoihin sisään ja Joni Kaukon peli. Mika Ojala pois pelistä. Eli uudet miehet Salomodua ja tämä mies Maxi Asis. Asisin poikittais syöttö nousee. Näin Severi Paajaselta syöttö eteenpäin. Jälleen Dua. Dua peippailee aikaansa, siirtää pallosta viereensä. Asisille, Asisin syöttö Henri Lehtoselle, Lehtonen eteenpäin, nyt tulee Paajanen taaksepäin, hienosti pelattu tilanne ja siinä on paikalla Kauko ja peli. Mykva, 3. maali. Maalintekijä numero 11, Riley O'Neill. Yeah.